Hyvä jatko. Kiitos teille. Teit kaikki mun ei mitään, tosi, tosi hyvä fiilis. Hieno voitto ja hyvä peli. Mitä sarjalle teet? Mun mielestä oli tosi hyvä, että ei päästä vastustajat päässyt muutamaan paikkaan, ei sen enempää ollut. Ja sitten hyökkäyksessä meillä oli paljon paikkoja, että oltaisiin voitu tehdä enemmänkin maailmaa. Mitä pitää parantaa Hollantia vastaan? No, pitää olla enemmän hereen, se on ihan eri peli, että vastustaja on ihan eri luokkaa. Se pitää parantaa ihan joka osa-alueella, vaikka tämä oli hyvä, mutta että ei tämä varmaan riitä siihen päästä. Onko se vaikea tulla sisään tuohon noin 4-0, kun se maaliarvo on niin suuri? No ei, kyllä yritin tänään tehdä sen, mutta ei mennyt sisään. Mutta muuten ihan tyytyväinen on oma suoritus. Tuntuu, että jengi odotti sun maalintekoa, niin pidätte suurin piirtein henkeä, että tekee tehtyä. Miksi se mennyt? Pidätte liian kauan vai? No ehkä siinä oli vähän huono veto ja sitten muutama kerran pidin liian kauan palloa. Tämä Hollanti välissä kaikki, että siinä onnistuisi. Mukavampi, jos Hollantia vastaan työtä.